Moro! Nyt ollaan spessun äärellä taas täällä Sittarin matkalla. Mä pääsen niin sanottu grillaamaan luultavasti elämäni kalleinta lihaa, mitä mä oon ikinä tehnyt. Eli tuolla pitäisi odottaa semmonen 8 kilon Wagyu brisketti, jenkkiläistavaraa, jos oikein muistan, mistä keskusteltiin poikien kanssa. Ja se on semmonen 200 € köntti. Suomalaiset on tässä vaiheessa sanoa, että älä nyt pilaa sitä. Mutta mä luulen, että tämä mun brisketti-ura on nyt edennyt aika nopeasti kohti huippua. Seuraavaksi mennään tuohon vielä aavitoseen prisuun, niin parin kuukauden tai kuukauden päästä. Tämä on 4. brisketti ja sitten aavitoinen on 5. brisketti, minkä elämäni aikana tein. Että näin se vaan se käyrä nousee tuossa lihaa syödessä. Mutta tsekataan vähän, minkä näköinen tämä on, ja katsotaan vähän, että mitä muuta tältä mahdollisesti löytyisi vielä tällä kertaa matkaan mukaan. No niin, kurkataan, Donilla on tuolla nyt prisu mulle, niin minkä näköinen. Semmonen pikku köntti. Ei mikään ihan pieni joo. 8 kiloa. Joo. Siinä voi jokunen tovi mennä valmistellaan. Siinä menee, mutta se varmaan palkitteekin. Joo. Mennään itse asiassa ihan loppuhetkille vielä näköjään niin käyttöpäivän suhteen, että on mureutunut viimeistä myöden. Kyllä. Ollaan päässyt tänne Traegerin huudeille ja saatiin alttarille mattokin levitettyä tässä nyt. Kiitoksia Traegerille vielä siitäkin. Mutta päivän asiaa. Niin kuin aikaisemmin taisin mainita, niin tämmönen pikkunen möltti. Tää alkaa jo ihan olla niin sanotusti miehekkään kokoinen kimpale. Eli Wagyu brisket, valmistusmaa USA, 8,06 kiloa. K-City Market Lielahti, 184 € on hinta tällä kimpaleella. Ja se, kun kaikki kiinnostaa kuitenkin, että minkälaista, niin tämä on tämän Blackstonein Wagyu-lihaa. Eli tässä on 24. päivä viimeinen käyttöpäivä, eli nyt on varmasti vedetty ainakin loppua kohden niin kuin mureutukset ihan viimeistä myöden kuntoon. Tämä on sitten semmoinen pikku trimmailuoperaatio. Katsotaan, tässä voi olla jonkin verran rasvaa pinnassa, että pitää se ottaa pois. Sittenhän saattaa muutama gramma kulua tuossa suolaa ja pippuria ja valkosipulijauhetta. Sitten on yöksi operaatio, savustus, niin tuonne vaan sitten semmoinen varmaan parikymmentä tuntia tässä kaikkiaan tässä operaatiossa tulee sitten niin kuin menemään. Mutta mä rupean tässä nyt tekemään pientä trimmailua, katsotaan onko tämä kehittynyt yhtään noista edellisistä seteistä, että joko sinne Atrialle voi pian laittaa kesätyöhakemus sitten leikkaamon puolelle sisään. Eipä siinä muuta kuin työmiehen hanska käteen. Nämä on ihan pirun näppärät, niin kuin tannut aikaisemmin mainitakin, niin Motonetista saa tämmöisiä, onko näitä se nitriilihanskat nimeltään. Näissä on viiltosuojat päällä ja sitten nämä kestää vielä vähän lämpöä ja näillä on kiva tämmöistä lihaa käsitellä. Kyllä nämä ainakin useamman pesunkin on tähän mennessä kestänyt. Tämä on mulla ollut vielä äsken vähän pakkasessa. Sen takia, että mä saisin varmasti pidettyä tämän nyt niin kuin kylmänä, koska varsinkin näiden rasvojen irrottaaminen tässä trimmauksessa on huomattavasti helpompaa siinä vaiheessa, kun tämä liha on vielä niin kuin viileänä. Ja itse asiassa semmoinen homma voisi sanoa vielä niin Millerin kavereiden kanssa, kun eilen kävin tosiaan siellä Miller PPQ:ssa pyörähtämässä, niin jotta sen parkin saa mahdollisimman hyväksi, niin sieltä tuli vinkki, että kannattaisi laittaa se liha ihan kylmänä tonne savustimeenkin. Kokeillaan sitäkin vielä tänään, että niin lyödään tämä sitten ehkä vielä näiden tämän operaation jälkeen vielä puoleksi tunniksi tuohon pakkaseen ja saadaan se varmasti viileeksi. No niin, tämähän on sitten aina semmoista touhua tämä brisketin kanssa leikkiminen, että niin kuin, tässä on tämä on saatana, täällä on nämä litkut vielä. Tämä on sen verran painava köntti, että vaikka tässä on joskus salillakin tullut käytyä, niin tämä jo vähän niin kuin ottaa, ei nyt voimille, mutta jotain sinne päin. Joo, tässä. Niin kuin näkyy, niin ihan on niin kuin kohtuullisen kivaa marmoria. Ja aika, on tämä ihan jumalaton köntti, vaan ei sitä mihinkään pääse. No, eipä siinä. Mä olen nyppiä vähän rasvaa irti ja siitä tää ilta varmaan urkenee sitten vielä. No niin, siinä olisi nyt luomus. On siinä aika sikamakea marmori, mutta tää on järkyttävä määrä
mikä tätä rasvaa lähtee. Tästä itse näkee aika hyvin sitä marmoria. Flätin päähän, eli tänne ohuempaan päähän, vielä vähän paksumpaa kerrosta, että se ei ainakaan sieltä sitten niin sanotusti pääse kuivumaan. Ja täällä on kyllä varmaan ihan tarpeeksi, mä tuoltakin höyläsin, mutta tännekin jää vielä tämmönen vähän tämmöstä, niin kuin joku voisi ottaa pois, mutta rasvasena kaverina, niin rasvainen liha tekee hyvää. Ja tällä puolella ihan kauhean paljon se ollut trimmattavaa sen kummemmin. Niin nyt ei muuta kuin suolaa, pippuria ja valkosipulijauhetta ja se on siinä. Tässähän tämä ilta kuluu. Sitten on välillä työvuoron vaihto. Meillä alkaa olla täällä valmista kaikki puolin. Ja niin kuin näkyy, niin meillä on täällä nyt vähän jäänyt vielä täällä lampaanripsikkin on vielä vähän valmiina odottamassa, mutta alahylly on onneksi vapaana. Otetaan tuo rasvapuoli tuolta alhaalta päin. Näin tuonne. Tässä pitää vielä nostaa isompi grilli, että saa mahtumaan näitä rihoja tänne. Hyvää matkaa. Otetaan mittari vielä kiinni. Lähdetään tätä sillä tavalla nyt tekemään, kun kello on nyt tasan 7 vasta illalla. Niin mä ajattelin, että tää saa nyt olla tän 12-13 tuntia, kauanko nyt sitten nukuttaa enää lomalaisena, niin siellä. Eli ei lähdetä ahnehtimaan liian kovilla lämmöillä todellakaan. Lyödään tää käytännössä minimeillä 7580 supersmoke päällä. Ja sit katsotaan aamulla, miltä näyttää, ja vedetään aamulla sitten, kääritään se, ja pikkasen nostetaan sitten ylöspäin lämpöä, luultavasti 105. Ja sitten annetaan olla siinä semmoinen varmaan 6-7 tuntia, sitten pari tuntia vielä niin kuin vähentää vetäytymistä ja sitten päästään maistelemaan. Käydään vielä hyvästeleen toi brisketti vähän yöpuulle. Toivotaan sille hyvä työ tonne. Rasvakin alkaa aikaisemmin tuolta vähän valua. Niin. Nyt ei muuta kuin kello on 12 vähän yrittäjiä, niin koetaan nukkua. Hei hei teillekin välissä. Palataan huomenna taas. Huomenta. Mitä sitten mies ensimmäisenä tekisi, kun herää, mutta kun vetää firman vaatteet päälle ja lähtee katsomaan, että mitähän meillä tuolla yön aikana on tapahtunut meidän vägyprisulle. Jännittävää. No niin, katsotaan mitä kulman takana näyttää. Alttari on edelleen pystyssä täällä. Ja niin kurkataan nyt vähän, että mikä on täällä niin sanotusti niin kuin hävittäjälenteessä tilanne. Ihan semmoista mahdotonta parkkia se ei tuohon ole vielä ottanut pintaan, eikä nyt varmaan se tule ottamaan. Jotakaan 70 ollaan sisälämmöttä. 15 tuntia on tätä nyt täällä pidetty. Rasvaakin alkaa tuosta sivusta, kun jää vähän valua, siihen jäikin vähän reilumpi kerros. No varmaan sitten vähän niin kuin sellainen pläni, että se on tosiaan 15 tuntia ollut tuolla. Nyt siinä semmoisella 80 asteella. Mä nostin välillä vissi 985 sen. Ja se on niin kuin noussut, se oli 9 asteinen, kun se sinne laitettiin. Nyt se on noussut 70. Mulla on tässä semmoinen 7,5 tuntia aikaa ennen kuin mun on pakko ottaa se vetäytymään, kun mennään tuohon vähän kaveripariskunnan luosta syömään. Eli tässä melkein aletaan olla niin, että mä joudun käärimään tuon nyt ennen tätä stall-vaihetta, jossa se jämähtää vielä niin kuin varmaan tunniksi 8 siihen 70-73 välille. Tässä muuten loppuu aika kesken, kun toi on iso kimpale ja kestääkin noin kauan. Tarvitsen ruveta käärimispuuhin vähän niin kuin etuajassa, nostaa lämmöt ehkä sittenkin sinne 102-5. Toi ei 105 tule vielä tämän päivän puolella niin kuin lähellekään valmiiksi. Kypsymään vähän vielä korkeammalla lämmöllä lisää. Ei toi kyllä varmaan kovinnäkään kuivu edes, kun toi on niin rasvainen prisu. Näillä mietteillä tästä lähdetään rakentamaan. Operaatio wrapping. Ei ole mikään meikäläisen vahvuusalue tämä. Jos ei ole Atriali aikoinaan päässyt lihanleikkaajaksi, niin en ole kyllä päässyt mihinkään joululahjojen paketointiinkaan aikoinaan Prisman siihen semmoisen hyväntekeväisyystiskille. Että ehkä sitten joskus seuraavassa elämässä. Mutta että ehkä me saadaan sen verran tää tästä kuitenkin paketoitua, että me saadaan tää täältä tää meidän liha niin kuin räpättyä. Eli niin kuin näkyy, niin se on ihan kivasti nyt lähtenyt sitä parkkia ottamaan. Sieltä toivottavasti nyt kauheasti menetetään. Oho! Sieltä tuli semmonen rasva vesiputous näköjään kun otti ton lihamittarin pois. Se oli aika hienon näköinen. Ja meillä on tosiaan tästä karkuun butcher's paperia, mihin tää on tarkoitus nyt laittaa. Ja
Eipä siinä, rupetaan askartelemaan tätä täältä vähän pois. Tässä on nyt 70 astetta niin kuin lämmöt tällä hetkellä. Se olisi voinut pikkasen ehkä enemmänkin vielä olla. Täältä tämä maagisen näköinen kynsä. Tällä välin kun mennään räppäämään tätä, meillä on nyt kello on tällä hetkellä 11. Mulla on 5 asti aikaa tätä vielä saada sinne niin kuin loppulämpöihin, eli 95 paikkeille ja sitten se tikkutesti vielä. Niin me tehdään nyt niin, että me nostetaan täältä nyt tästä 90 lämmöt nyt tonne 102-5. Me menetään siinä vaiheessa kylläkin toi supersmoke tosta, mutta määrään sen enempäähän tän niin kuin butcher's paperin läpi ei sitten edes se smoke sieltä tuukkaan. Ja niin kuin näette, niin mulla on täällä päässä ollut nyt miitteri kiinni. Tää on itse asiassa miitteri hyvä siinä, että kun tän pitää täällä kiinni niin kuin ihan loppuun asti, niin tän näkee myös se vetäytymisen aikana mielenkiinnosta, että mihinkä se tavallaan tarjoululämpötila niin kuin laskee sitten, että toihan toi oma mittari joudutaan sen vaiheessa irrottamaan. Mutta jotta me saadaan toi miitteri pysymään niin kuin vielä tuossa messissä mukana, ettei se jää tonne rikottaa meidän paperia, niin työnnetään se tonne väliin nytte. Aika tommonen vielä nahe on, ei vielä mene niin kuin semmonen niin kuin... No, tiedätte mitä mä tarkoitan. Näin siellä internetissä jotenkin sanoi, että tästä ensin pitäisi kääriä tämä niin pitkälle, että tämä taittuu tänne alle. Eli ideahan tässä olisi se, että tämä otettaisiin mahdollisimman tiukka tästä paketoinnista, jotta tänne ei pääsisi ilmaa, joka taas sitten vie periaatteessa sitä parkkia, sitä meidän makeata pintaa sitä pois. Ja sitten täältä päästä me tehdään tämmönen pieni taitteluoperaatio. Näin. Tähän alkaa pikkuhiljaa jo vähän sujua. Kun me ollaan saatu nämä reunat tästä käännettyä näin, niin sitten ei muuta kuin flipataan tää tästä jotenkin tosi nätisti näin. Tämä on kohtuullisen tiukkana pakettina vielä pysyy. Sitten vielä saadaan tosta tommonen irtakäännös johon aikaisemmin. Näin. Miten no? Olisiko tällä paketilla asiaa sinne Anttilan pakkausosastolle? Nätti käyry tuonne noin. Ja sitten tämä Traegerin oma mittari vielä jostakin kohdassa. Sehän tässä on vähän hankaluus aina, että nyt kun ei näe sitten, että mistä, mihin kohtaan se niin kuin menee siellä, että se vahingossa osuu johonkin kaikkein rasvaklönttiin, mihinkä se jää sitten vähän eri lämmöllä menee, mutta uskotaan, että se tosta aika hyvin muuten uppoo tonne jo. Muuta kuin luukku kiinni ja semmonen 6 tuntia, niin annetaan näillä näkymin olla, tai 95 se lämpötila nyt ehkä on se tärkeämpi, mitä lähdetään, tai sitten se tikkutesti. Nämä kaikki 3 asiaa yhdistettynä täydelliseen tilanteeseen, niin päästään vetäyttämään tätä. Sitten 2 tuntia sitä ja sitten päästään syömään. Se mikä on niin mielenkiintoista tässä on niin kuin se, että tämä Traegerin oma mittari näyttää 74 astetta ja taas miitteri on 68 astetta. Ja mä en ihan tarkasti osaa oikein sanoa, vaan näyttää vielä tämän. Eli se mittarihan on suurin piirtein jossain tässä kohdassa, tuolla niin kuin vähän sen flätin päässä. Ja toi on taas tänne paksumpaan päähän työnnetty ja noinkin suuri ero. Mielenkiintoista. No ei anneta se häiritä. Eiköhän se nyt kuitenkin niin kuin jommalla kummalla mittarilla tai niiden kompromissilla saada tästä rakennettua ihan kypsä liha. Nyt meillä on prisu käytännössä valmis, enempää ei ole aikaa tehdä. Se on 22 tuntia, 2 minuuttia ehti olla tuolla nyt kaiken kaikkiaan. Ja nyt se vedetään 2 tunniksi vetäytymään. Mutta ennen sitä niin testataan siellä. Tämähän on tämä perinteinen testi. Lämmöt oli itse asiassa sillä tavalla, että pointin päässä oli jossain 95-96. Ja flätin päässä mulla on edelleen tuolla toi miitteri kiinni, niin se näytti, että se oli käynyt vähän tuossa 90, mutta niin kun tällä hetkellä lämmö, kun mä just laitan tämän kiinni, niin oli 90. Mutta eli tämähän pitäisi mennä niin, että kun tänne työntää, niin täällä ei paljon vastusta tunnu. Okei, toi niin kun paperi vähän tekee oman hommansa. Ja varsinkin tää pointinpää on aina vähän sellainen, että
ja kun flätin päällä menee sekaisin näin. Kyllä tää tänne aika herkästi menee. Katsotaan tosta samasta reiästä, missä on niin mittari, niin... Joo. Ei meillä täällä niinku... Täällä päässä on kyllä aika tällainen... Sanotaan, että kevyt purutuntuma tulee luultavasti olemaan. Ei kuitenkaan sillä tavalla, että se ihan niinku hajoaisi. Kyllä mä uskon. Ja ei meillä mahdollisuuksia nyt oikeastaan ole, niin kuin sanoin, niin nyt on nälkä ja pitää saada ruokapöytää ja näille mennään. Perinteisen tapaanhan niin meillä on jälleen kerran, kaivetaan täältä. No, nyt on lähtenyt tarrat irti jo. Jaakon laatikko. Eli Voutilan tilan laatikko, tämä on niin kuin tilattu aikaisemmin tavaraa, niin tämä on monikäyttöinen ollut siihen tarkoitukseen. Ja nythän ensimmäinen steppi on itse asiassa se, että me tarvitaan tähän pyyhe, jonka me kääritään toi brisketti. Noin, aika herkästi se lähtee pois. Ja kääritään toi brisketti, lyödään Jaakon laatikkoon ja semmonen 2 tuntia annetaan olla siellä. Sittenhän meillä on tässä tämmönen pyyhe. Meikäläisen lapsuuden pyyhe muuten. On tähän varmaan nuoren pojan pisarat pyyhitty joskus 20 vuotta sitten. Kansi päälle ja kaverin luo vähän saunomaa ja syömään. Ja katsotaan, toivottavasti ne antaa kuvata mun loppuanalyysit vielä sieltä, että jäähän ilman, että miltä tää näyttää sitten. Sitten asiaan, eli korkkaamaan Jaakon laatikko. Täältä se nousee koko kansan nähtäväksi. Oho, aika makeet pöllyt lähtee täältä meidän prisusta. Ja aika kuuma tämä vielä on. Voitaisiin itse asiassa tsekata tässä vaiheessa vielä semmoinen homma, että niin kurkataas paljon toi lihan lämpötila on, että mullahan on täällä mittari edelleenkin kiinni tässä mittarissa. Joo, eli pikaisen tarkistuksen jälkeen niin 72-asteinen on tämä edelleen tämä prisu. Tämä on nyt itse asiassa 3 tuntia päässyt vetäytymään tässä. Eli kaiken puolin pitäisi olla ihan niin kuin meidän koko paisto-operaatio onnistunut. Tämä on kyllä vähän lapsuuden pyyhe. Tämähän on ihan nyt lihamäiskissä. Mutta ehkä äiti antaa anteeksi. Sieltähän se meiltä jo paljastuukin. Tämä nyt taitaa käydä vähän sillä tavalla, kun ollaan täällä kaverin luona kylässä, ettei vitti sotkeko keittiötä, niin sotketaan ennemmin tämä meidän pyyhe ja revitään tää tällä tästä. Meitä ei itse asiassa ihan mahdottoman paljon olekaan tämän estettä edes. Aika kuuman näköinen on kimpale. Musta tuntuu, että tässä pitää ottaa työmiehen hanskat käteen. Jaha, ne on muuten tuolla pihalla nytte. Voi jumalauta. Lähtee hakemaan niitä. Ottakaa, mä haen työmiehen hanskat ensin ennen kuin mä rupean duunaan tätä. Kintaat käteen. Niin kuin sanotaan, tää on kuitenkin 70-asteista tavaraa vielä, niin vähän tämmöset mukavampi käsitellä tätä. Miitteri tuolta pois. Aika kiva tommonen pippurikerros meille on tähän jäänyt tähän lihaan vielä. Ja sitten me tästä koetaan muljauttaa tämä 5-kilonen köntsä tähän isän tekemälle leikkuulaudalle. On muuten pikkusen komia. Voidaan jossain vaiheessa laittaa ehkä niinku tilausproduktio, jos faija innostuu näitä tekemään sitten oikein niinku ammattityönä. Puuseppä kun isäntä on. Ei nyt ihan semmoinen niinku höllyvistä höllyvin, mitä nyt usein näkee, että näitä heilutellaan flätin päästä ensin. No aika hyvin se tuot leikkaantuu kyllä. Mutta yllättävän kuivan näköinen. Kattokaas. Jännä juttu. Et se on noinkin kuivaksi mennyt. Mä vielä jätin tähän itse asiassa tänne, niin kuin huomaan, niin täällä alapuolella on tämmönen selvä rasvakerros, niin tää on yllättävän kuivaksi mennyt tää flätin ohut pää täältä. Otetaan siitä pieni maistiaine nyt. Mä en ensi hätää. Onhan tää hyvää, mutta pieni pettymys nyt tämä, että tämä on näin kuiva täältä päästä, vaikka on tosi matalilla lämmöillä tämä tehty. Ei anta se häiritä. Tämä paksu poikia meitä kiinnostaa enemmän. Mä harppaan suoraan tästä puolesta välistä poikki. Sen takia, että päästään leikkaamaan pointtia. Tähän on sitä, että tämä on tämmöinen, jälleen kerran päästään, kattokas. Sieltä se tulee. No ei se kyllä itse asiassa ihan mahdottomasti. Mä ajattelin, että tää olisi oikein valahtanut, että toi rasva, mikä täällä on, niin siitä tulee, mutta tää on yllättävän kuivaksi mennyt tää niinku itse liha, mikä on vähän mystinen juttu nyt tässä jutussa. Tässä brisketin leikkaamisesta on itse asiassa vielä semmoinen homma, niin
Kun te leikkaatte sitä, niin leikakkaa se aina ensin niin kuin tämä flatin pää näin päin, ja taas sitten pointin pää, niin käännätte sen vaan, käännetään kameralle päin, niin käännätte sen vaan näin päin, eli tavallaan ihan 90 astetta toisinpäin. Sitten ei muuta kuin vaan siitä ruveta viipaloimaan. Kyllä tämä niin kuin oikeasti aika mureesti tästä niin kuin lähtee kyllä siivuiksi, että siitä se ei ole kiinni. Katsotaan tämä niin kuin ihan tämmöinen riiputustesti. No tämä on niin kuin, ja tämä kaikin puolin on niin kuin semmoista tavaraa, että se tästä niin kuin, eipä tässä niin kuin valittamista ole. Mutta tämä itse liha on niin kuin yllättävän niin kuin kuivaksi jäänyt. Verrattuna vaikka siihen ummin priskettiin, niin kuin mä viimeksi tein, jossa niin kuin oikeasti tämä liha oli vielä niin kuin todella semmoista niin kuin tota, ihan tosi kosteeta. Ei siitä mihinkään pääse, etteikö tämä hyvää ole. Ei se niin kuin siitä ole kiinni. Tässä pitää nyt ruokkia taas perhe ja kaverit ja kaikki muukin. Niin tota, palataan vielä loppuanalyysien suhteen, kun päästään mutusteleen tämä koko tilanne vielä läpitte. Mutta alkutilanne on kuitenkin se, että vaky, brisket, pieni pettymys, kosteutta täällä meillä on. Niin kuin näkyy, niin kyllä täältä tätä tavaraa pihalle saadaan. Ei mitään, nyt ruvetaan syömään ja vielä pian palaamme asiaan. No niin, tottahan me sen 200 euron väkyyseen kannattaa vähän sinappia laittaa päälle. Vai mitä? Ja ketsuppia tietysti, se on aina hyvä, että... Noin. Siihen niin, meni pirsun päälle, että heilahti ja se on täydellinen sen jälkeen. Hyvä. No niin, meillä on siellä pilhoja. Vilho tykkää vetää väkyprisun. Sinapilla ja ketsupilla. Ei sinne sitten oikeastaan mitään sanottavaa jää meille tähän tilanteeseen enää. I'm speechless. Loppuanalyysien paikka. Miten mä sen muotoilisin? Tää oli pienoinen pettymys. Mä odotin tästä huomattavasti niin kuin mehevämpää tavaraa. Siis korostan se, että tähän ei missään nimessä niin kuin pilalle mennyt tämä liha ja niin kuin näkyy, niin jos aikaisemmassa jaksossa käydyssä lampaassa niin porukalle ei kelvannut, niin tässä on kuitenkin niin kuin semmoinen 5 kiloa tavaraa lähti tuonne grilliin, ja tässä ehkä semmoinen niin kuin vähän reilu 0,5 kiloa jäljellä. Kyllä tämä niin kuin maistuvaa tavaraa on. Ehkä se, että toi parkki ei muodostu läheskään samanlaiseksi, kun mä kävin vaikka tuossa Millerissä syömässä niin kuin tuossa muutama päivä sitten, jossa tehdään niin kuin oikeasti ihan niin kuin kunnon puulla se. Että toi Traegeri ei ehkä tee ihan niin vahvaa parkkia siihen, mitä mä niinku ehkä haluaisin siihen pintaan. Tai sitten se vaan, mulla jotenkin muistissa se edellisen kerran umin dry aged brisketti, joka piti sen lihan vaan niinku jotenkin ihan jäätävän mehukkaana niinku koko matkalta. Et kyllähän tuossa nyt niinku näette, niin juicia tulee pihalle, mutta sitten se osa lihasta ja se flätin pää, niin yllättävän kuivaksi menee. Ehkä nyt analyysinä, jos miettii, mistä se voi johtua. No ensimmäinen homma on tietysti aina niin kuin se lihan laatu, että voisiko sitä johtua, että se liha ei vaan ollut sit tarpeeksi mehukasta. Toinen homma on se, että mä oon tottunut liian hyvään. Kolmas homma on se, että mä trimmasin sitä liikaa sitä rasvaa pois. Toki sen vähänkin niin kuin flätin päähän mä jätin ihan niin kuin sentin kerroksen sitä sinne, että sinne kyllä mun mielestä jäi ihan kohtuu paljonkin sitä vielä jäljelle. Ja no sitten noista paistoajoista, niin en mä niissäkään kyllä keksi, niin kun, että ne on tosi miedoilla lämmöillä menty ja mittarin kautta seurattu, että niin kun, ja sitten semmoisen pidempään sen antanut olla vielä, niin tuskin se nyt enää olisi siitä niin kun kosteammaksi muuttunut. 3 tuntia sen nyt vetäytyä, eikä siitäkään voi johtua. No, mutta välillä on epäonnistuttava. Tai ei epäonnistua, on todettava, että nyt ei tullut semmoista, mitä luuli tuleva. Mutta se antaa aina sen, että sitten on seuraavalle kerralle vähän odotuksia enemmän. Että nyt siellä on kuitenkin se aavitainen prisu tulossa jossain vaiheessa tuossa tehtäväksi. Niin siinä on niin kuin, jättää niin sanotusti painetta sen tekemiseen. No mutta, se mikä onnistui tänään, niin viinivalinta, aivan täydellinen. Louis M. Martin, Cabernet Sauvignon, Sonoma County. Alexander Wally. Ja tämä on jenkkiläistavaraa. Ja niin kuin aikaisemmin, jos se jaksossa mainitan, niin
nämä Jenkki Cabernet Sauvignon ja jenkkiläiset viinit yleensäkin on nostanut aika paljon grilliviineenä päätään. Ja tämä oli niin kuin todella positiivinen yllätys. Tämä on parinkympin pullo Alkossa. Ja Viinilehtikin oli antanut tälleen muistaakseni 4 tähteä. Ja siis heti kun tämän avasi, niin, ja sitten mä toki dekanteroin tämän ja annoin vielä olla pari tuntia auki, niin aivan jotenkin semmoinen niin kuin hedelmäinen maku, mutta sitten siinä tulee semmoinen pippurinen loppumaku niin kuin, ja sopi pirun hyvin tämän brisketin kanssa. Ihan niin kuin meni sanotaan, että niin kuin aivan kärkikastiin meikäläisen viineissä tämä Louis M. Martin, vaikka vähän tämmöinen tylsän näköinen pullo onkin, niin kattokaapa seuraavan kerran tommonen mukaan, jos meinaatte niin kuin tämä lihojen kanssa tehdä. Menee ihan sinne Amarone. Amarone kasti on vaikka hyvin erilainen onkin. Laittakaa kanava seurantaa jälleen kerran. Ja laittakaa Instakin seurantaan, sinne tulee kaikkea höpö-höpö-storia välillä. Niin kuin tästäkin nyt aika pitkään sinne tarinoitiin kaiken näköistä juttua, että se on semmoinen kevyemmän viihteen kanava. Mä taas mietiskelen, mitä mä seuraavaksi teen. Ehkä tässä on vielä kesää jäljellä niin, että se jonkinnäköinen prisukka tässä vielä tempaista, jos ei muuta, niin onko sitten joulukinkku viimeistään talvella. Että nyt mä luulen, että mähän tänne Porealtaaseen ja nauttimaan elämästä ja hyvää yötä. Moro!